Voit auttaa joku neljä autoa, onks jollain neljä autoa? Mulla on... Minkä mä tulin? Mulla on oikeastaan yksi semmonen kuus auto, minkä mä tulin. Kato, minä oot muukko näyttää ihan Hitleriä. Heidlaa! Aika tappu jopa! Mä katsoin nyt vaan. Siinä on... Me sovittiin Somalian ja Saksan kanssa ja välirauha. Somalian ja Saksan kanssa välirauha. Niin kyytiin. Finland on Suomi. Ei ole accessi. Oikein. Ai niin, kun mä laitan sen siinä pois päältä, kun... Mitä mä? No touhuu. Kun se ei puhu. Nyt pääsee. Mennään hakemaan lahna. Lahna, mitäs vittu se teet? Se tekee sitä. Katso, että minkälainen sitä. Ei, tuu kyytiin. Joo. Hetkin. Mä tulen olla sitä modis vissiin. Ei sillä oo passive modi. Aijaa. Sillä on passive modi, jos sä tapoit sen. Katsotaan heräksen. No vittu. No vittu. Mä laittanut sen, sen pyörimään, et jos sä tapat sen, niin sitten kaatuu, sitten joo kuulla. Minä tulee tuntun. No niin. Tuu, missä se voit? Sinne se syntyi. Tullaan viisaan itsenä, juodaan viinaa. Joo, ei se este jo. Nyt on mä laittaa liikaa. Nyt tunnakaa tänne näin, saatana. Viipu! Mitä käy, jos mä mun pistolin sitä peppuu? Se varmaan kuolee. Mulla on pompu. No niin, nyt se liikkuu. Odottaa jipin viisaa. Seuraava taksi viikkoa, matkin näitä linnaurinko, lomalla viimeinkin, voin ottaa jisiin viimeinen. Jumalauta! Noniin. Nosti vielä. Noniin. Nouskoopia, osuuko? Oi! Nouskoopilla. Hei hei, linna, nyt täällä mun ojaa. Minä ajan. Mun auto niin. Mun auto, minun auto. Mies.